Hyvää päivää kaikille, se on Teri täällä näin ja tervetuloa taas Wind Wakerin pariin pitkästä aikaa. Mitenkäs viimeisen jaksossa tapahtui? Me pistettiin 3 perlia paikalleen ja sitten vedestä nousi iso torni. Ja mikäköhän tämän helvetin paikan nimi oli? Tää oli joku ihan outo. Joku jumalten joku. Joku jumalten paikka täällä. Voitaisko mennä eteenpäin? Kyllä. Tää tulee vissi ole aika pitkä tää. Tää. Pystykö mä tähän pysäyttämään? Pääsen tonne. Tuolla on ainakin rappuset. Kyllä. Vitsi, tää menee hiljaa. Hiljaa mennä. Täältä varmaan pääsee tänne. Sitten pois. Näin. Hop. Näin. Katsotaan sinne täällä. Keltainen rupi. Pommeja. Eikä mitäs tähän päästä. Oh my god. Katsotaan nää tästä. Tämä varmaan saa heitetty tohon. Mennäs tää pudottaa. No. Tididididididin. Mitäs täältä löytyy? Hui saatana! Sehän vittu... Thunder polttas heti. Oho, väärä. Mä en tiedä näet näppäimiäkään enää. Vittu niin kauan aikaa pelannut viime. Ei, mitä sä teet tollain? Tyhmä linkki. Mitä? Okei. Vittu mene helvettiin! Noi. Noin se näköjään kuoli. Anna mulle sydämiä. Mitäs täällä on? Täällä on vielä raavista jotain. Oho! Vesi nousi saman tien pintaan. Jumalauta, että janottoo. Perkeleen kuuma täällä kämpässä. Noo, saadaanko mennä täyttää? Oh my god, sieltä tuli ku silta. Tarvitaanko me tää enää johonkin? Otetaan varmuuden vuoksi mukaan. Aivan kun se vesi nousi, niin saatana. Se ei ollut se silta siinä sitten sen aikaa. Mun uma umartaa. Ja nyt se tulee takas. Kyllä. Joo. Mitäs nää nyt sitten on? En tiedä. Otetaan tää nyt matkaan sitten. Tää sitten viedä johonkin. Tulee se nyt silta sieltä. Siltaa. Näin. Tää pitää viedä vissiin sitten johonkin tänne. Taisikö se ylläripylläri viedä tänne? No. Elikkäs nyt me päästään tonne. Selvä. Hyppäs suoraan sinne, minne mä halusin. Sitten... Täällä voisi vetää nopeempaa. Täällä. Mitäs täällä on? Tää on taas joku pitää pari kappaletta noita, mutta äkkiä niin toi vesi laskee. Noo. Katsotaan tämä. Pistetään tuohon. Se meni kyllähän kesken, mutta ei sen väliä. No, se ei mennyt ollenkaan. Olipas vaikee.
Mitäs täältä löytyy? Jaha. Hyvin yksinkertainen. Mulla on tästä ilmiselvästi tämä näin. Poltetaan. Sitten varmaan pitäisi hyppiä tonne puolelle. Swing. Oi. Nouse vesi, nouse. Hop. Ei vittu. Itse pitääköhän tätä jotenkin siirtää tuohon lähemmäs. Eihän tää vittu jaksa hyppää tänne asti. Vielä yksi. Vai kaksi. No, siinä on varmaan aika hyvä. Veikkaisi. Ja uudestaan. Meinaankohan mä keritä. Hop. Oh, kerkesi. Mikä sieltä tulee? Gimme that. Small key. Ja minnekään se mahtaa mennä. Voi jumalautta, nyt tuli sähköpaskoja. Äkkiä menee. Let's do this. Fast save. Todella fast. Mikä musta tuntuu, että sit pitää varmaan mennä nytkin tänne suuntaan. Onks täällä jotain? Nope. Mikä vittu mitä mennä? Täältä otetaan tämmönen. Vittu kapum. Tämmönen hauska. Pistää seili. Nouse vesi. Jaa, tää ei pääse tonne puolelle. Voi vittu, siellä on vihollisia. Vihulaisia. Pois! Noin. Tule tänne. Tule. Hyi! Me ei haluta uida. Hyi. Mä käyn tappamassa toi ennen kuin mä menen heittämään noi tonne paikalleen. Noniin, tule nyt vittu tänne. Itseasiassa noi pitää sytyttää tulee. What the hell? Ui. Tehdäänpäs se. Missäs mä saan vittu tikkuja? Mistä? Mihinkään nää nyt vittu pitää pistää? Voitaanko nää vittu tonne mukaan? Tänne. Open. Holy shit. Ai se kuoli noin helposti. Tuli että olisi paljon vaikea. Saatan toi silmä tuijottaa. Mä en tiedä, tohon vissiin pystyy ampuun sillä... Mikä se on? Mikäs se nyt onkaan? Oh my god. Jouskarilla. Kompassi. Fuck yeah. Mutta mitä mun pitää tehdä?
Siis mä ottaa tän mukaan. En. Eiku tossahan niitä saatanasta tykkejä. Oho. Näin. Saatanan vesi. Joutuu venailee. Vitsi, tää peli näyttää kyllä hyvältä. Hyvältä näyttää HD-graffoilla. Ei, minä sytytän ensin nämä tulee. Noin. Vittu. Okei, se ei onnistu. Mä piti heittää sitä sille. Ui, pommi. Mitäs täällä on? Joy Bendant. Okei. Ja musta niinku... Ai siellä on ovi, saatan. Katos vaan. Mulla on siis smalkii tän. Vittu, mä olen idiootti. Pois! Ui, vittu, täällähän nousee vesi. Mites tänne pääsee? Mulla pitää tappaa noin. Kuole. Oho. Vittu, ne veti Thunderboltit. Oho. Perkeleen vesi. Not fun. Katsokaa nyt linkin ilmettä, se on mad. He mad. No niin, ja nyt ne jää tonne vitu ylös, saatan. Vittu, take this. Noin. Miltä tuntuu? Tuli rappuset. Oh my god. Sitten pitää ottaa tää ilmeisesti mukaan. Tämä mukaan. Hei. Open. Mihin tää pistetään? Äkkiä niinku vesi nousee. Tänne näin, joo. Tänne. Kyllä. So easy. So easy. Ja nyt päästään tästä helvettiin. Jep. Olisiko tuo takan ollut jotain? En tiedä. Antaa olla. Hop. Hop. Et voinut hyppää sinne sitten. Nyt päästään tänne. Go, go, go. Hei, just laskeut. Sä jäät tänne näin. Mä meen tänne. Bye bye. Ei tuu ikävä. No, nouses nyt vesi. Vesi, vesi. Näin. Enkä nyt päästä. Rottia saat. Taikohan nää pistää jotenkin paikalla. Hui, suotan sen joku laser. Hui! Ohoho! Kerkisinpäs. Sitten pitäis saada jostain yksi. Saatana rotta, mikä tää juttu? Okei. Okay. Äkkiä pois. Tänne varmaan sit pääsee. No, liiku. Niin, jos mä menen ite tähän. Nyt se loppu. Ei. Mene edes takas. Silti. En ois usko. En ois uskonut. Hop.
Pääsinkö mä tonne? Ei! Ei sattunut. Terästä kuolla. Hop! Hop! Mennään sitten tonne oveen kattoo mitä siellä. Sesam open. Täällä on kaikki vaan paskaks, mikä ei omaa, se on se perusjuttu. Tänne en pääse. Oho, tuolla mätsikkiä. Sydämiä. No, otas ne. Pommi. Tonne mä pääsen. Eikö mitä vittu tulit? Eikö mä tulin tuolta? Elikkä tänne minne tää hohto. Bling. Mennään tänne. Mitäs täällä on? Jaa, kusipäivä. Mennään sitten tänne. Mun silmä. Huuhuhuhui. Kuokaa paskiaista. Näin. Ja sitten mennään katsomaan mitä täällä. Okei. Okay. Uskaltaako tähän mennä? Hop. Check. Seeker of the goddesses. Kuide post. Press ZR. To call me and kuide me. To place of truth. Mikä nyt mä kutsun sitä? Mikä vittu tuo? Okei. Okay. Mä voin nostaakin. Me helvetti. Aa, se voi seuraa mua. Aika jännä juttu. Mä voin nostaakin se. Come on, seuraa mua. Tänne näin. Äläkä tipu. Se ei vissiin pysty tippu. Näin, tule. Hyvä poika! Nyt mä nostan sut. Ja heitän sut tonne alas. Minkä tää pitää pistää? Pistetään. Varmaan viedään sinne tonne huon. Ui vittu, tonne näin. Näin. Hop! Hop! Open. Aha, se menee automaattisesti paikalle. Zzzt. Hyvin jännä juttu. Annaks mulle joku kivan tavara? Ah. Oh. Ottakaa linkille. Mitäs tänne nyt tulee? Huh. The upper markings that indicate specific directions. Takaa mun toi tolla. Mikäs tää nyt oli? Tällä näin vetä. Vittu, en mä näe sitä. Nyt mä ainakaan... Ah! Hoho! Mites tää tehtiinkö? Mikä? Ohohi, mä osasin sen. Nice! You learned command meloni. Onks tää nyt se, että ne voi vittu hallita muita? My kin wait beyond the doors. Control them and guide them to their places of truth. To open the path of, to the gods. Selvä. Onks on tän 3 vai 4 pitää saada?
Not so nice. Sitten tänne. Oho, oho, oho. Elikäs, mitäs täällä on? Täällä on näitä kusipäitä. Pois. Tulkaa tänne. Tulkaa tänne taistele. Noi, hyvä. Tuu sinäkin tänne. Kuulet sä? Siis tohon pystyy, joo. Tuu tänne. Pystynkö mä lyömään tällä? En. No taas se bumerangi täällä. Tuo. Boomerang! Eikö tuntunut missä? Se vaan kimpoo takaisin siitä. En tuossa ole mitään järkeä. Pistetään grapplingsmukki takaisin. Toivottavasti se nyt ei iske mua sillä välin, kun meen tästä näin. Noin, hiiiop. Pois tieltä. Linkkikaapeli tulee. No. Mitäs tästä seuraa? Hokeutuu ovi. Ehkä mun pitää saada joku tohon noin. Tällä tonne toiselle puolelle. Hop. Tuukko sä sieltä? Pitääkö mun vetää kommandilla? Eli katsotaan mikä se on. Näin. Ho. Juu, kondukteetti command melon. No mitä vittu? Mun piti painaa tuota ZR, että se tulee sieltä. Juu. Uma umartaa. Mä nostan sut. Näin. Mitäs tapahtuu, kun sä meet siihen? Kyllä. Mutta, mä joudun itse menee siihen. Ja mä heitän sut tonne. Nyt mä vedän sen vitun command melon. Nyt mä oon täällä. Oh my god. Koska Linkki pääsee tosta tuolla grappling hookilla. Nice. Osaaks tää avaa ovi? Ei osa. Sitten tällä. Okei, mun piti pikappaa tuonne. Voi vittu! Open. Sitten siemet. Siihen. No. Menisikään toi yksi kusipää pois. Se tippu sinne. Mitä joku sanoo mulle? Puhelin soi, saatana. Terry, it is the King of Red Lions. I'm afraid there are some areas to which will you not be able to bring the Severance of the tower. But do not fear leaving them behind. Once you have awakened them, they will wait patiently for your return of this Ayasarim. Yeah. Eli nyt me halutaan... Mä pistän tää. Eli me halutaan niinku tonne. Aika hölmässä kulmassa mennään, mutta ei se mitään, like a boss.
mitäs täällä tulee? Like a boss. Mikä vittu toi? Hyi saatana. Sitten on vähän isommat vehkeet. Ota siitä. Mutta tässä pommi. Box. Ei tunnu missään. No mitä? Oi vittu. Lyö mua. Hit me. Oho. Se on aika pro. Näin. Ei oo vaikea. Die, bitch. Ei aina taas mahdollista sieltä nousta saada, niin saman tien kimppu. Sille on asia. That's it. Ui, saat joku AR-arkku. AR-arkku. Mikä täältä tulee? Young Money Gasman. Mä sain vähän isomman miekan. Nyt on Master Sword vai mikä nyt onko. Vähän painaa liikaa. Oh my god. Heroes Bow! Oi saatana. Nyt on vissiin pystyy ampumaan niitä... Mitä ne on noin? Niitä silmiä, mitä tuolla. Mä olettaisin niin. Voi vittu taas näitä kusipäitä. Mikä pois? Lennäs vähän matalemmaa. No. Pistäis tuosta tuohon. Sitten, mites täällä tähdätä? Aa, kattos vaan. Tuleeks tänne asti? Nope. Elikkä meinkään tarvii sitten grappling hookin vielä. Taas joutuu vaihtamaan. Tonne. Ja sitten... Ammus nyt tohon noin. Vittu, mä pelottaa, kun mä oon tossa reunalla. Niin. No. Siihen pystyy ampua. Okei. Swing like a boss. Okei, mä oon vähän pelottaa tää. Ei se jaksa mennä tonne, saatana. Että mä haluun menee tänne oikealle käänny paskiaan. Noin. Mitä? Mikä se oli? Eläks ne on vitun patsaat, saatan? Hui saatan. Minkä pois? Nyt mä otan sut kyytiin. Vittu, pelottaa. Pelottaa, että mä feilaan. Hup! Nyt karkuun. Noi, mene ite sinne. Ite meet. Ei tarvi ei jaksa nostaa sua sinne, niin. Tai kantaa. Noin ikkää. Aukeaks sitten. Sitten aukee viimeinen ovi. Tididididididin. Mikä se on? Se on täällä näin. Hopp. Tää on nyt näytä yhtään mukavalta. Joka meikäläisen pitää tehdä.
No pystyykö noin tiputtamaan tuolla bumerangilla? Siellä on ainakin joku ovi. No, otetaan bumerangi. Bumerangi! Tästä niitä ei pysty. No, vittu, vedetään noihin saatanan lepakoon, että ainakin tällä turpaa. Too fast! Too fast! No, lähtään nyt. Ha! Osu! Kunnolla hakeutu, saatana. Ahaa, no mä ummartaan mitä pitää tehdä. Mutta... Elikkä me otetaan tuolta noit vitun painoja tänne. Elikkä... Hop! Näin. Noin. En tiedä riittääkö yksi. Mitä varmuuden vuoksi kaksi? Näin. Tossakin saa varmaan rikki ton seinän jotenkin. Hop. Jakso hyppää. Jaha. Tätä mun ei käytännössä olisi vielä tehdä. Mennään tänne näin. Tänne tsekkailemaan mitä täällä on. Voihan paska. Täällähän on vaikka miten. Hop! Pois! Vittu, tää on pelottava paikka. Elikkä mun pitää tuolla jousipyssyllä ampuskella. Ja pystä keikkaa. Vittu, tää on vaikea tähdätä liikkeessä. Huti! Huti! No, saatana. Osupas, saatana. Ehkä menenkö mä tän silmän? Silmän. Hop! Täältä löytyy joku kirstu heti. Small key! Mitäs muuta täältä löytyy? Asuisinko mä tohon silmään? Nope. Vittu kun tää... Pois tieltä. Jos mä liikutan mun ohjainta, niin menee vituiksi. Eikö tostahan ois päässyt ylös? Mähän on idiootti. Idiootti. Hop. Näin. Täältä mun pitää ampua tonne. Voisko toi yks mennä pois? Ei se mene pois. Se ei mene pois. Antaa sen sitten hengailla tossa. Menee vähän nuolia hukkaan. Pystynkö mä vaan niinku lokkaan tohon? Ahaa, se lokkas tohon. Pois! No. Ei, mä en pysty lokkaan tohon, mä en tähtään tähän. Ei.
Oho, väärä näppäin. Heitä pommi. Mä otan ton optionsest pois ton. Mikäs tää nyt onka? Gyroskoopin offille, kyllä. Se ei häiritse mua, saatan. Mulla liikkuu toi ohja. Näin, nyt on paljon mukavampi. Heti osu, saatana. Tule tänne. Tuolle ei mitään, elikkä mun pitää ampua tonne silmään. No, se meni ihan pikkasen. Oi. Tididididididididin. Mitäs siellä on? Joybendat. Eihän turhaan tulin tähän. Nyt mä halusin vaan hyppää tästä tonne alas. Mutta, ei viitti. Joutuu menee harmekseen näitä pitkin. Hup! Tuohon mä varmaan voin tiputtaa out. Oho! Hop! Ei kun ei tänne pitää mennä. Vaan tuohon noin, mikä tästä tulee nyt. Hop! Mä luulen, että nois ruukuu sen mitä hirveen tärkeetä, niin mä skippaan. Like a boss. Hyi! Ohohoho! Hyvä linkki. Noin. Pitäisiköhän ensin käydä katsoa, että mitä tuo tapahtuu, kun mä heitä pommilla tohon paikkaan. Tähän. Ja. Throw. Box. Ei mitään. Hop! Ei liian aikaisin. Nyt! Se ei mennyt niin kuin piti. Hop! Oi! Nice! Mitäs täällä on? Kiitos pommeista. Nuolia. Oh snap! Tää ei näytä hyvältä. Check. Design that reflect wind are drawn here. Hello? Elikkä pitääkö mun vetää toi? Toi. Mikä se nyt onka? Wind requiem. Elikkä... Oh snap! Mä luulen, että se tulee vihollisia. Sieltä tulee vihollisia! Mitä noille pystyy tekemään vittu? Heittää pommi silloin. Noitte sisään. Aivan. Se piti vähän 360. Oho! Vähän näppää. Avassu. No. Räjähdä paskiaan. No, hyvä. Hyvä. Mitäs me täältä saadaan? Oh my god. Treasure chart. Open this chart on the map screen and place treasure will be lit up. Okay. Sitten. Sitten mennään ylös. Nyt me heitetään niitä saatana
paskoja tonne. Tonne noin, että päästään tonne toiselle puolelle, kun mulla on se small key tonne oveen. Elikkä näin. No, kiipeä. Tässä vielä toinen tästä. Oho. Näin. Ei tää varmaan vuoksi kaksi, kun mä en tiedä, onko se sitten tasapainossa, jos yhden vaan jättäisi. Ainakin olettaisin niin. Hop! Hop! Ja nytten... Open. Sesam open. Mitäs täällä on? Tää ei näytä kauhean kivalta. Bzzzt. Tule tänne. Okei. Okay. Tällä on varmaan joku tarkoitus. Joku tarkoitus. Let go. Ei tää pysty työntämään tätä. Pystyks mä jättämään pommin tähän? Ei. Se olisi ollut siittaamista ja selkeästi. Kohdellaan vielä uudestaan pistää pommisi. No. Mitenköhän tuosta pääsee ylitti? Pystyks mennä huutaan? En. No. Näin. Me pystymme sitten vetämään tämän komman melon. En varma. Ha. You can't be controlled. Mitä helvettiä?